Jees, siinä olisi vähän päivän ruokaakin, että tommosilla on mennä. Siinä on tällaisia vegaanisia niinku nukettihommia, jotakin lankku pernoita, sitten tomaattia, niihin laitetaan vähän tota oreganoa päälle, siinä sitten muu 4 kirjolohi vyörykkää. Ostin tota tällaista hapankaalihommaa. Mä en ole ihan varma, että mä oon ikinä syönyt hapankaalta niinku tällä pelkässä. Kyllä mun tätä on niinku hampurilaisissa tällaisissa. En tiedä, onko tää minkä makuusta maistetaanpa nyt. Joo, on se ihan hyvä. Ei varmaan tota on tullut syötyäkin, mutta ei se pelkästään nyt tota alkaisi niinku tosta pelkästään syömähän, että kyllä se vaatii niinku, että nisukkeena pitää olla jossakin. Täällä tota ei oo kauhean tota, vaikka ulkona on kuuma, niin tää kämppä nyt on pysynyt ihan hyvä vilpoisena, vaikka onkin yksiö, ja tänne nyt sitten paistaa tuota aurinko sitten aina ja alkaa paistaa nyt varmaan joskus 5 jälkeen nyt jo aika tuommoista. Että mä laitan tuommoisen pressunkin tuohon, niin se vähän estää tänne, niin niin hirveästi polta se aurinko ja vähän hämärämpää yölläkin, mutta ei se taso on oikeastaan ihan hyväkin ollut. Kyllä mä tähänkin ostin semmoisen tähän ikkunaan tuon rullaverho, mutta ei sitä saatana saanut asennettua, niin on tuolla ja laitan pressu. Se maksaa 40 tuo pressu ja sitten nuo narut tuohon maksaa jonkun 5, niin paljon helpompi käyttääkin. Joo, ja tosiaan kun sitä kuumuutta on ollut, niin on tällainen AG:nkin ilman viile, niin se on vesisäiliö, sitten se takana, just kun tästä näkee, menee tuommoinen matto, vaikka kiertää tuolla, ottaa sitä vettä. Ja tuota, tämmöinen ilmankostut, ja sitten kun alatta kylmää vettä, niin sitten tuota, tietenkin kylmentää. Ja sitten tässä on tällaisia kaukosääninkin, ja täällä on just, että onkohan tää se nappi, että saa laitettua, että se kiertää tuo se matto siellä tai sitten ei. Ja tämä swing oli muista semmoinen, että luonnon tuulta, että täällä on tämmöiset kaislikkoiset liikkuu siellä edestakas, ja sitten siinä on nopeuksia muutama ja sitten ajastin, että kuinka kauan se on päällä. Tämä on ihan, ei onneksi nyt tarvinnut hirveästi olla päällä, että onkohan tämä nyt ollut tässä tämän kesän aikana ehkä maksimissaan sen pari tuntia. Että ei ole oikein niinku, on pärjännyt ilman onneksi. Mutta pitää laittaa tänään, mutta ei nyt vielä päälle. Laitetaanhan tätä vähän, ja siellä jo ei tullut ääninäytettä nyt, kun tota ei ollut päällä tuo tää töpseli seinässä. Tällä rekilläkin on tällainen viilennysmantteli kaulahan, että mä oon tätä laittanut, mutta vaikka rekillä olisi täällä tota missähän se nyt on? Tämä näin, niin vähän isompi, mutta mä aina sitten saatana unohdan laittaa. Tämä on semmoinen, että peittäisi koko selän, niin auttaisi tuolla kuumassa. Tokihan nyt ei siellä paljon, että varjoselässä kävellä ja istuskella penkillä ja kytätä ihmisiä, että se on enemmän. Että aamulla mä tuun töistä, niin siinä 6:30 mä yritän tähän kävellä se vajaa tunti. Ja nyt sitten illassa mennään sinne 9 jälkeen ja sitten vähän kävellään kanssa, mutta silloinkin paistaa vielä aurinko aika lujaa ja ne pitää vähän katsoa, että ei asfalteilla kävellä, että noilla hiekkateen pätkiä mennään vähän edestakas, niin ei palaa rikillä jalat ja tämmöstä, että
Taitaa olla, että ei ole tullut nyt viikkohon tässä video, että ei tota... On tullut käytyä kaupassa, mutta sanotaan... Aina sitten ollut tänne kiirulla aamusta, että on tullut... Nopeita laitettu nuo jääkaappiin tavarat ja... Sitten lenkille tai sitten tota... Iltapäivässä on nopeita tuonut tänne ruokakassia. Lähtenyt jotakin tekemään, että... Mutta ehkä sitä... Mikäs päivä nyt on torstai, niin tällä viikolla vielä saattaa tulla. Mutta tällaiset päivittelyt, ei muuta kuin lämmintä loppuviikon alkua kaikille ja näkemisiin. Ja heipä!